Se on se! Katto. Voi olla pommi, soittakaa poliisi paikalle. Let's go to the magnet fishing. We are international magnet fishers right now. Mikä sieltä tulee? Naula! Harjateräs. Taivas varjele, mikä sieltä tulee. Siis what the? Se on se! Kattokaa! Tää onkin very interesting. Tää pitäis melkein putsata. Meillä on tuolla nyt joku hemmetin iso 4, mitä me ei saa niinku, tai mä sain sen, mutta se tippuu ja mä hukkasin sen ja nyt ärsyttää, me yritetään etsiä sitä. Aha, sieltä nousee. Joo, on meidän painava. Sieltä se tulee. Mä menen tonne alas.